Hei! Tässä videossa käsitellään asiakkaan palvelupolkutyökalua ja opit, miten voit sen avulla hahmottaa palvelukokemuksen eri vaiheet asiakkaan näkökulmasta ja kehittää asiakkaille parempia palveluita. Palvelumuotoilussa asiakaslähtöisyys tarkoittaa muun muassa sitä, että otamme kehittämisessä huomioon asiakkaiden tarpeet ja odotukset. Ja myös, että ymmärrämme, minkälaisessa kokonaisuudessa toimimme, ja miten tämä kokonaisuus näyttäytyy asiakkaalle. Asiakkaan palvelupolku visualisoi, mitä asiakas tekee, ajattelee ja tuntee eri vaiheissa käyttäessään palvelua. Nämä vaiheet voivat olla esimerkiksi vaihtoehtojen hakeminen, palveluun tutustuminen ja varauksen tekeminen. Palvelupolku myös erottelee eri kosketuspisteet, joissa asiakas on yhteydessä palvelun tarjoajaan. Esimerkiksi verkkosivujen, puhelinpalvelun tai myymälän kautta. Se konkretisoi meille, mitkä asiat toimivat hyvin ja missä voisi olla mahdollisuus toimia paremmin tai luoda jotain uutta. Asiakkaan palvelupolku luodaan tietylle asiakaspersonalle. Eri asiakaspersonien palvelupolut voivat näyttää hyvinkin erilaisilta. Palvelupolku perustuu kerättyyn tietoon asiakkaan toiminnasta esimerkiksi haastatteluiden ja havainnointien avulla. Pääsemme aidosti kurkistamaan asiakkaan puolelle tiskiä ja saamme näkyvää siihen, mitä matkan varrella on aikaisemmin tapahtunut ja miten hän jatkaa tästä eteenpäin. Laajan tarkastelun avulla voi löytyä asiakaskokemuksen kannalta olennaisia kohtaamisia, joita emme ole itse tulleet ajatelleeksi. Näistä kohtaamisista voi löytyä uutta liiketoimintaa tai mahdollisuus erottautua muista saman alan toimijoista. Palvelupolku voi kuvata nykytilannetta, ja siitä voi tehdä myös tavoitepolun, jota kohti kehitetään konseptia ja siihen kuuluvia kohtaamisia.